No niin, huomenta. Sitten Ericssonin muutama Q4 tuloksesta muutama sana. Eli tavattoman hyvä raportti yhtiöltä, 13% organinen liikevaihdon kasvu, josta tämä Networks eli verkkoliiketoiminta kasvoi 20% organisesti. Tavattoman hyvä suoritus tuohon markkinaan. Toki siellä on Kiinan markkina merkittävässä roolissa, mutta muuten niin Ericssonilla niin viime vuosi meni tavattoman hyvin ja vahvan hyvän liikevaihdon seurauksena myös tuo kannattavuus ja tulos on hyvä. Voitojako 2 kruunua per osake vastaa meidän odotuksia. Yhtiö nyt sitten sanoi tänä vuonna, että tämä radioverkkomarkkina kasvaa sen muutamia prosentteja, eli Kiinassa 4%, eli se kasvu hidastuu huomattavasti. Pohjois-Amerikka, Eurooppa 2-3% tuntumassa, eli aika lailla menee odotusten mukaisesti, eli tämä syklin nopea vaihe vaikuttaisi nyt olevan niinku ohi. Nyt mennään niinku tavallisempaan kasvuympäristöön. Ja Ericsson sitten toistaa nämä vuoden 2022 tavoitteet marginaalin osalta. Eli hyvässä kunnossa oleva yhtiö, joka menee hyvään suuntaan. Ja meidän mielestä arvostus on tällä hetkellä äärimmäisen niin kuin houkutteleva. Sitten jos ottaa niin kuin indikaatiota Nokia, niin valitettavasti nämä nyt menee kuitenkin vähän eri suuntaan nämä yhtiöt. Eli tämä, mitä Nokia nyt sitten kohtaa ja on kommentoinut liikevaihdon kehitystään, niin se menee aika eri suuntaan kuin Ericsson. Osittain se johtuu tästä Kiinasta, eli kun Nokia nyt ei siellä Kiinan 5G-markkinassa ole tällä hetkellä läsnä. Mutta markkinan puolesta niin Nokiallakin on niin kohtuulliset edellytykset toimia, mutta lähtökohta meillä on se, että Nokia ei kyllä kykene liikevaihtoa juurikaan tänä vuonna kasvattamaan. Kiitos.